Moi. Kuka sinä olet? Minen olen Jarmo. Mikä sinun nimesi on? Ja minen nimesi on Jarmo. Mistä sinä tulet? Minä tulen Guatemalasta. Missä sinä asut? Minä asun Minnesotassa. Mikä on sinun lempiväri? Minä lempiväri on pinki. Mitä sinä harrastat? Minä harrastan jalkapalloa ja viulu. Kuinka vanha sinä olet? Minä olen... Viisitoista. Kuka sinä olet? Minä olen Kauri. Mikä sinä nimissä on? Minun nimeni on Kauri. Mistä sinä tulet? Minä tulen Suomesta. Mikä on sinun lempiväri? Minun lempivärini on vihreä. Mitä sinä harrastat? Minä harrastan musiikkia. Kuinka vanha sinä olet? Minä olen 12 vuotta vanhaa. Hei hei! Moi! Moi! Kuka sinä olet? Minä olen Jarko. Mistä sinä tulet? Minä tulen Minnesotasta. Mikä on sinun lempiväri? Vihreä. Mitä sinä harrastat? Matematiikka. Hei hei! Hei hei! Kuka sinä olet? Minä olen Jaakko. Kuka sinä olet? Minä olen Markus. Mistä sinä tulet? Minä tulen Minnesotasta. Mistä sinä tulet? Minä tulen Washington DC. Mikä on sinun lempiväri? Minä sinun lempiväri on sininen. Mikä on sinun lempiväri? Minä sinun lempiväri on vehrä. Mitä sinun herrasta? Minä herrastan on jalkapallo. Mitä sinä harrastat? Minä harrastan on pesäpallo. Hei hei. Hei hei. Hei, kuka sinä olet? Minä olen Orvo. Mistä sinä tulet? Minä tulen Minnesotasta. Mikä on sinun lempiväri? Mestan vihreä. Mitä sinä harrastat? Minä piirrän jääkiekkoa. Hei hei! Hei hei!